Seuraa mun päivää Kari-Arjassa. Kuka sä oot ja mitä sä teet täällä? Eikö sä tunnu mua? Mä oon Patrik ja mä oon paras täällä. Miten sä aloitat sun aamut? Onko sulla joku oma aamurutiini täällä? Ei. Nää kaikki on mun autoja. Heippa! Hei! Miksi sinä tulit media-alalle? No että mä meen pikkasen. Mä voin ottaa tän job. Mitä sä rakastat eniten media-alassa? Tehtäviä. Tämän päivän tehtävänä me tehdään Päivä Kari-Arjassa video ja sen videon tarkoitus on kuvata sun Tehty jo. Katso mun laitteita. Tässä on meidän printeri. Tässä on meidän toinen printeri. Mä oon ammattilainen tässä. Te ette tarvii enää nähdä, mitä mennään syömään. Kuinka kauan sä oot opiskellut täällä? Joo, no se ei ollut mikään. Jos sulla olisi oma TV-ohjelma, millainen se olisi? Se olisi hauskaa. Ja hauskaa. Mikä on sun suosikkipaikka täällä koulussa? Ruokala. Tää ruoka on vaan hyvä siksi, että tää on ilmasta. Yksi päivä taas pulkassa ja ne ei vieläkään tiedä, mä oon kolmonen.